vähän. Tosiaan ja ruskalaiset on ensimmäinen lyhyempänä kivot tälle syksyä hyvinkin monelle. Lyhyempänä arvokisoja tälle syksylle sitten on tuossa marraskuussa tiedossa. Kemissä järjestetään kikausmestaruus Kaarasimonna 4.11. sinne siis porukalla katsomaan. Nuoremmat ikäsarjat siis osallistuvat ovat kuten 2006 syntyneet ja pojat 2005 syntyneet. Näistäkin voisi sitten nämä vanhemmat ikäsarjat karsivat tuonne Raision ikäkausille tämän vuosi finaaleihin. Nämä ovat toinen viiva 4. joulukuuta sitten, joten sinnekin vaan isolla porukalla katsomaan kisoja. Aikuisille puolestaan tänä syksynä olisi tarjolla Vaasassa aikuisten lyhyempänän SM-kilpailu 17.2. marraskuuta. Ja jos halutaan katsoa tämmöisiä ihan ulkomaisia arvokisoja, niin lyhyempänän varmistelussa kisat on tässä tiedossa Kanadassa 6.–11.2. Niemi-Torminen Luimaseura, kerta 8, 4 Voilainen, Joensuun Luimaseura. Tämä oli niin kuin